2-vuotiaan kävin ekan kerran katsomassa jääkiekkoa, niin siitä se on lähtenyt. Ihan eka KK:n peli oli 8-vuotiaan. Saatiin koulusta vapaa lippu. Olisinko ollut 13-vuotias, kun ekan kerran menin, lähdin niin kannattajamatkalle ja eka reissu oli Vaasaan. Siitä se on sitten lähtenyt. Se vähän harmittaa, että sulla on Lempäälässä nyt vuotta muista tarkkaan, mutta se jäi nyt pois. Me oltiin ulkomailla, niin muuten olisi 700 ottelua tulisi nyt täyteen. Kyllä se harmittaa. No siis se fyysinen peli ja taklaukset ja hienoja maaleja tehdään ja niin eletään niin tunteja siellä jäällä ja katsomus sama juttu. Että mä sytyin, kun mä katsoin sitä päätyä, että tonne mä halusin joskus vielä päästä ja sitten menin sinne ja siellä ollaan vieläkin. Meillä on ollut tällä kauden niin aktiivisin faniporukka kuin Suomessa. Pikkujouluja on ollut ja sitten mulla on risteily. Pääsee pelaajien kanssa jutustelemaan ja kyllä niitä juttuja tulee. No, kyllä Kärpät on yksi niistä, että Oulu on tosi paha paikka, kun meillä on satoja voittoa kairattu ja sitten IFK on tietysti tosi vaikea vastustaja ja pelikans on ollut kans. Ne kolme on aika kovia. No Sportti on yksi. Ne on niitä tuttuja turvallisia vastustajia mestisajoja. Mun mielestä Jukurit on ollut, vaikka nyt Jukurit on ottanutkin niitä voittoa meitä, mutta mun mielestä pelillä sit me ollaan ollut parempia kuin me. Niistä olisi pitänyt voittaa. Saipaan, nyt meillä on se Kaakon Terpy, niin Saipaan sille vihalliin, silloin syttyy Kouvola ja silloin syttyy Lappeenrannalle. Joukkojen ei ikinä pitäisi reissata mihinkään paikkakunnalle ilman kannustusta, niin tämä on mun elämää ja jatkuu varmaan ihan loppuun asti.